Joo. Sehän on ilta. No mitä siellä päristää? Turpa kiinni nyt. Joo. Tuo ilmakki vähän selvinnyt tuossa. Se vähän ripsatellut vettä, mutta ei nyt niin pahasti kuin tuossa aikaisemmin päivinä. Kattois kävis tuossa sitten iltakalassa ja näin nikkeesti. Tuossa kävi hyvin, kun vennessä olin, niin aastunpa sitten tuohon jikivavaan, kun olin, niin no jikivava, enhän nyt periaatteessa jikivapaa on, mutta tuohon, tuo kärki kato noin. Ja toisesta tämmöstä kevyemmästä sitä rapaalla, niin siitä sitten lapset hajotti tuo samaan vitun käreen. Eikä sitä ketto liittää, on sitten uusi. Nyt on sama periaatteessa tuossa jikihommassa, kunhan se on semmonen joku kevyt vapaa, niin mennö ihan täysin. Ja tuota, on minä itse asiassa tuollakin yhden jikin, eiku tuon kuhan suonut, vaikka sinne nyt sitä kärkeä ole. Ehkä se sinällä, mutta olisi se sitä nyt hyvä olla, että ei ihan samalla kuin se kuitenkin siihen kärkeen tullut se tuntuma sitten, niin tuossa ei sillain tullut siimasta. Sittenhän sinne on toinen vaihtoehto, niin näkyy sen siimastakin sen tärpi. Siima kun se on. Se heilahtaa se siima sillä jännästi. Tuota, sitä minä ennen kuin, jos miettii niin kuin nykyaikana kalastus, niin ennenhän ne on jo puutikuilla vetellyt kaloja. Haakiakin pelkillä puutikuilla. Niin nykyään on niin kuin joka, se on ehkä vähän liian hifistelyä joku nykyään kuin, niin kuin joka, että hauelle, kaikille, kuha ahvenelle, ja niin kuin kaikille on omat niin kuin omaa vapaa ja elikkä nyt jos minäkin ruppasin oikein, niin hauvelle ois, sitten jos ahvenelle, kuhalle, plää kaikille, kaikki ei jikivavaa, kaikki olisi ihan erikseen, olisi 3-4 osanakin, keskiraskas, ja plää, sitähän on silläkin, että keskiraskas kalastus, raskas kalastus, että vittu, niin tähän olisi kohta, niin onko se niinku niin, että nyt jos minä mulla tarttuisi hikivappa, niin 5 kilo haaki tai 10 kilo haaki, niin en minä sinua nyt pysty ottamaan ylös, kun sinä tulit vierään vappa. nyt tulit vittu, se on haaki nyt, että vierään vappaan tulit. Ei pysty. Niin sinälläni, se on ehkä semmoista liian hifistelyä nykyään ja osittain mennyt ja semmoiset liian niinku, miskä sitä nyt sanois. Onhan mullakin vapoja nyt noita ollut vappa, mutta ne on vaan tuommoisia kertynyt, tuommoisia niinku niin sanottuja valamissettejä, että tuota niillä kalastaa, että vaimo kalastaa ja noin, niin on noita, mutta tuota ei oo sillä, että on niinku joka vitun laji eri kalastusmuotoja noin, ja kyllähän työ tietää, mitä minä tarkoitan. Ne ei niiksä vittu se liittyy. Ne eipä mulla itellä nyt tullut, sitä itellä on nyt se uusimpana tullut sitten se hyrrä. Hyrrä vapaa ja hyrrä kelaa siihen. Tuossa pari viikon sisään minä sen tillon sen kelaan vielä ja minun vehkit on sitten, en minä tarvii sitten, mulla on se. Sillä minä petelen melkein kaikki. Haavet ja kuhaat ja näin minä sillä ehkä jikkalle, kun kuitenkaan, mutta jikki on semmoinen kevyempi vapaa sitten, mutta kuiten niin, että tota, en minä nyt 4 tarvi. Sitä ihan tarkkaan, että siitähän pitäisi olla ainakin 4 settiä. Mä en ihan niinku sillä niinku tarkasti, että jokkaisen. En minä tiedä, olipa miten oli. Mutta jo kuiten niin, siihen suuntaan se on nykyään mennyt. Mutta siinäkin sehän on niinku bisnestä. Rahosuahan siitä ja rahosuahan tästä, että onhan kalastuskin hirmu bisnes. Erilaisia tarvikkeita ja oheistuotteita, niin rahohan niillä tehdään mukavasti. Kun tosiaan kun miettii niin kuin ennen aikaa, niin kun mennään ihan
niin se on umpi kela ollut ja tuota ihan vanhemmat vanha kansan niin pelkillä puutikuilla vetävät haakia kuule. On se jännästi muuttunut. Mutta. Tuossahan minä kun yksi päivä tuota vennellä laskettelin, mutta annan tuon virran mukana voin mennä. Niin kootin vertikaalijikkä, eli puotin vaan vennelajalta jikin pohja, niin ei kerennyt edes pohjaa asti niin kuhaa kiinni. Sitä pystyy sillä niin kuin, tavallaan niin kuin pilikkimistyylilläkin. Vavalla vaan vähän pohjasta ylöspäin nostellaan ja välillä voi nostaa vähän korkeammallakin, niin siihen niin tärppäälle. Sitten minä naaratti, niin kahta on näitä kommentteja kalaa, niin on se, se on jännä, kun porukka sapi, niin siellä on hirvi 8 kilosta, 9 kilosta. Kaikki on 8, 9 ja 10 kilosiakin ovat suonne. Niin hirveitä haakia vejellään siellä. Mutta tähän mulla on tähän tämmönen sanonta. Picture or video or that didn't happen. Näin. Minäkin sain 12 kilo haave. Just olin punteroimassa. Vittu siitä piäskaa. Pomppas karkku. 12 kiloa paan. Eikä sattunut jostain syystä olemassa video vielä. Niin huono tuuri olla. Taivalta tippu porkkana just tuon napin pielle. Mistä laitetaan tuo video pielle. Niin just tippu se porkkana siihen nappi. Video katkes, just kun oli suomassa se ylös. Tai se koko tilanne ei. Ja puntaroin siinä vaiheessa, kun otan niin kuin puntarissa, niin painoni tipahtaa. Ei helvetti mikään tuuri. Kyllä niitä minäkin suoja sitä ruvettaa sille linjalle. Vähän niin kuin pistämään kalamiehen lisiäni. Minähän en pysty pistämään, sehän nyt on tämmönen homma, että jos minä saisin vaikka karkulta sen 10 kiloa sen, niin en minä edes videolla sano sitä. Siinä tapauksessa, jos ei olisi videolle tullut. Jos ei videolle tule, niin turha niistä on puhua, kun en niitä kukaan usko. Että minähän en pysty kalavallilta edes puhumaan, kun työni jättää sen kaiken videolla, mitä siellä kalareissulla tapahtuu ja mitä minä suo ylös. Ja kyllä minä nekin laitan, että jos mulla iso on kiinni nyt, olisi joku jättihaki ja se karkko, niin sekin tullu videolle. Mutta tuota, kuiten niin. Eikkat siinä. Eikkat tässä kummasempia. Nurmikon leikkuutta näköjään olisi tuossa kohta luvassa. Ja melkein kahdesti. No kyllä se kerran viikkoon riittää, kun se hurraa. Ei sinä mene, kun sitä aina ihmetellä. Että eihän tässä mene, kun tämä alueen vetäessä, niin pari tuntia. 1,5-2 tuntia. Ei sinä sen pitempään kuitenkaan mene. Käsipelillä saattaisi mennä. Vuosi, eihän tuplata. Tuplata se ajan sitten. Mutta eihän se kun körryyttelillä koneella, niin sehän mukavasti hoettuu kesäkelillä, niin mukava kun aurinkoinen ilmapatsi nyt ei ole ollut. Niin muuten silloin kun aurinkoistellut, niin mukava vedellä ei sinne mitään. Kissatko ne saatana tulla rannassa juoksentelemaan? Niinhän nuo näyttää tekee. Joo! Mä rupeen tässä lopettelemaan tota ja pikkuhiljaa ja tota mitäs mulla tossa on? Lohitahna. Perkele. Lohitahna on tossa. Koetin muuten tuosta huvikseen, että olisiko lohia tuossa. Siihenkin, tähänkin voi tulla niitä, se ei ole mikään mahdottomuus, jos sitä silloin tällöin koetta. Kahto nyt tässä kesän aikana kävisikö jossain lohipaikalla ja näin nikkästi. Mutta ei mitään. Opetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.